Moi. Tutkitko OP Suomi mikroyhtiöt-rahastoa? Mä oon Antti Karossa, mä oon sen rahaston salkunhoitaja. OP Suomi mikroyhtiöt aloitti touko-kesäkuun vaihteessa ja se sijoittaa suomalaisten mikroyhtiöiden osakkeisiin, joiden markkina-arvo on pääasiassa alle 200 miljoonaa euroa. Listattujen yhtiöiden lisäksi mietitään tähän myös listaamattomia osakkeita, jotka suunnittelee listautumista. Tämä rahasto sijoittaa selvästi pienempiin yhtiöihin kuin muut OP-rahastot. Me yritetään löytää tähän rahastoon yhtiöitä, joilla on edellytykset kasvaa niin liiketoiminnalta kuin arvolta selvästi suuremmiksi, jossa tätä potentiaalia ei vielä hinnoitella. Näiden yhtiöiden liiketoimintamalli saisi mielellään olla skaalautuva ja mielellään myös mahdollisuudet kansainväliseen kasvuun. Ai miten rahasto on lähtenyt liikkeelle? Me ollaan alkuvuoden aikana tutkittu kymmeniä potentiaalisia sijoituskohteita tähän rahastoon. Sijoitustoiminta alkoi touko-kesäkuun vaihteessa ja tällä hetkellä salkussa on noin 20 yhtiön osakkeita. Rahaston suurimmat sijoitukset tässä vaiheessa on Teleste, Vinsit, Digia, QT Group ja Detection Technology. QT toimittaa ohjelmistokehitystyökaluja, joilla kehitetään ohjelmistoja erityisesti sulautettuihin järjestelmiin, kuten esimerkiksi kodinkoneisiin tai autoihin. Ohjelmistojen määrä näissä laitteissa kasvaa kovaa vauhtia ja QT:lla on yhteistyötä melkein kaikkien suurimpien autovalmistajien kanssa. Näiden laitteiden ohjelmistojen määrä kasvaa, niin QT:n tulot kasvaa, mutta kulut ei juurikaan, eli business on tosi skaalautuvaa. Teleste puolesta on ollut jo pitkään johtava teknologiatoimittaja eurooppalaisille kaapeliverkko-operaattoreille ja nyt kun teknologia on muuttumassa eteenpäin mennessä, niin on hyvä paikka ja hyvä mahdollisuus ottaa jalansijaa myös Yhdysvaltojen markkinoilla ja saada uusi kasvupyrähdys siitä käyntiin. Vinsit ja Digia puolestaan auttaa asiakkaitaan liiketoiminsa digitalisoinnissa. Ne on asiakaslähtöisiä ja ketteriä toimijoita. Ne on pystynyt kasvamaan markkinaakin kovempaa siinä ja ottaa markkinaosuutta. Ai miksi just mikroyhtiöt on mielenkiintoinen sijoituskohde? Näitä yhtiöitä seuraa tosi vähälukuinen joukko analytikoita ja näiden osakkeiden likviditeetti on heikko. Näihin sijoittaminen vaatii näiden yhtiöiden tuntemista ja omaa analyysiä. Sen takia ne jää monelta sijoittajalta vähälle huomiolle. Aktiiviselle salkunhoitajalle se kumminkin mahdollistaa sen, että sieltä voi löytyä kasvupotentiaalia, mitä ei vielä markkinoilla hinnoitella. Samoin tästä kokoluokasta voi löytyä yhtiöitä, jotka voi vielä moninkertaistaa liiketoimintansa. Miljardiluokan yhtiöillä, mitä seuraa iso joukko analyytikoita, niin tällaisen löytäminen on paljon vaikeampaa. Heikon likviditeetin takia mikroyhtiöiden kurssit voi kuitenkin heilua paljon ja sen takia niihin sijoittaminen vaatii pitkää aikajännettä. Lisätietoa tästä rahastosta, niin kuin muistakin OP-rahastoyhtiön rahastosta, löytyy op.fi.